No niin, tässä meillä on Lumon salpalaitteen lukko. Ja katsotaan miten tää asennetaan Lumon 5 alasalpaan. Eli tää sama lukkohan käy aika monen eri Lumonin lasitusmalliin. Eli yksinkertaisuudessaan tää salpalaitteen lukko on tämmönen tappilukko. Ja sen toimintaperiaate on, että kun se painetaan noin lukkoasentoon tai kiinniasentoon, niin silloin meillä on tuo alasalppa lukossa ja sitä ei pystytä aukaisemaan. Ja avaimella saadaan hyvin yksinkertaisesti noin aukessa. Tämä asennus on aika helppo myös, varsinkin tässä Lumon parvekelasiassa. Eli tämän alakahvassa. Täällä on oma paikka tälle lukolle. Löytyy kummastakin päästä, riippuen siitä, että onko lasitus oikea tai vasenkätinen. Ja täällä kahvan sisällä on tommonen, tai ton reiän sisällä on semmonen pieni kieli, joka lukitsee sitten tämän lukon siihen. Tässä on pieni reikä tässä lukon kyljessä, joka kuuluisi osua tuohon kieleen, että se lukittuu paikalleen. Eli tämä asennus on hyvin yksinkertainen. Käytännössä kun tämä on tämä alasalppa paikallaan, niin tuo työnnetään, reikä pitää olla tuossa noin alaspäin, silloin kun se kahva on paikallaan. Sitten tämä vaan painetaan tästä. Noin, se lukittu sinne paikalle. Ja nyt meillä on käytännössä lukko on kiinni asennossa, eli me ei voida aukaista tätä salpaa. Ja avainko otetaan tosta. Me saadaan tää salpa auki. Lukko auki, väännetään avaimesta. Saadaan tää salpa nyt auki tosta. Nyt toimii taas normaalisti. Ja tosta kun lyödään kiinni, niin meillä on lukossa tämä alakahva. Mukaan tulee aina lukko ja 2 avainta. Ja hinta 19,80 sisältää alvi.